mitä kaikki arvokkaat katsojat, kuuntelijat, mitä tekin oottekaan ruudun toisella puolella. Tänään tehdään todella paljon haluttu lasagne, tämmönen opiskelijalasagne versio, tämä on helpompi kuin normaali. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että esittelin tarpeet ja sitten voita pannulle. No, aika iso nokaara. Pyöritellään joka puolelle pannua, että ja yksikään reuna voitelematta niin sanotusti just tälleen. Sitten otan jauhelihat. Laitan jauhelihat pannulle, jonka jälkeen otan sen lappukin pois, emme haluta syödä paperia. Sitten siinä kuvataan hienoa jauheliha ja itteeni. Eli seuraavaksi pilkotan jauhelihaa pienemmiksi palasiksi. Aika raivokkaasti kyllä pilkotoita. Taisi olla huono päivä silloin, mutta no, eikät siinä sitten mausteita, grillausmausta. Aika aggressiivisesti kyllä tuo maustaminenkin tapahtuu, ei sitä sen puoleen. Mutta sitten vaan kevyesti joka puolta saadaan mausteet koko jauhelihan sekaan. Ja sen jälkeen tehdään sille, että pyöritellään noin. Sitten otan kädellä vielä pyöräytellään vielä tuolla kunnolla. Oikein kokkityylistä liesi tulee tämän päälle, että muuten koko naapurusto sekaantuu savuun määrästä. Seuraavaksi meillä on pippurin vuoro, ja oli joku vähän ruuskistunut heitä black pepperia sinne sekaan. Taisi olla tähän ura-aikalla, koska itse ainakin tykkään pippurista, niin pippuria kannattaa laittaa, jos on pippurin ystävä. Ja totta kai kokkityyliin sekoitetaan. Ei tarvitse tuhlata käden voimia, kun voit toisella kerralla heiluttaa pannua. Näin. Kivasti tuo karlanpasti kattaa auki tuossa hellan vieressä, mutta ei se haittaa. Ja sitten levy vähemmän pienemmälle, kun jauhelihat on ruskistunut. Ja sitten pyöritellään. Otetaan makuutesti. Katsotaan ilmeistä, onko se hyvää. Joo, kyllä se on hyväksi saatu, elikkä nyt tehdään itse lasagne kastike niin sanotusti. Eli mitä siinä tulee, niin otetaan desimitta, sitten otetaan maitoa ja vettä. Ja siihen laitetaan ekana vettä, muistakaa ekaa pestä kädet ennen kuin alatte laittamaan tätä. Eli siinä on desimitta. Vettä tähän tuli semmonen 6 desilitraa. Noin, sinne menee eka sattu toinen. Ja sitten vielä 1 desi. Sekaan, niin meillä on 6 kasassa. Kyllä se on. Joo, hienosti sinne kuvataan vettä. Tämän jälkeen otetaan maito sinne sekaan. Tääkin on hyvä. Tätä mittoja kannattaa oikeasti käyttää. Että jos ette katso lukemassa ohjeita, niin käyttäkää mittoja. Mutta sitten jos te tajuutte, että se ruokamaisto on hirveetä näiden ohjeiden mukaan, niin koittakaa itse miettiä, mitä sinne maassa voitte paremmin. Ja tehkää itse omalla tyylillä. Ohjeet ohjeita, ne on niinku nopeusrajoituksen liikenteestä ei niitä aina kannata noudattaa. Eli sitten hella laitetaan päälle ja otetaan tuommoinen sekoitin ja sillä sitten pyöritellään vesi ja maito sekaisin. Jonka jälkeen otetaan täällä itse lasagne maustepussi. Tää tulee sen lasagne paketin mukana. Sitten tällä ei koko ajan sekoittaa ja heitettiin niitä mausteita. Tällaisen koostumus ei semmonen paakkuntainen, mikä ei saata olla ainakaan itse tykkää semmoset kastikkeessa, mikä on täynnä paukkuja, hyi helvetti. Mutta näin sitten aggressiivisesti puristaa loputkin jauhet sitä kattila sekaan ja vispataan urakalla. Vaihdetaan vähän kättä, koska toinen käsi alkaa menemään sekaisin vispauksesta. Ja sitten siellä on nyt 3-4 minuuttia sekoituksen jälkeen ollut tuo lasagne kastike, niin sitten sekoitetaan toisen kerran, kun se on antanut vähän imeytyä siinä. Noin. Se tämän jälkeen lasagne vuoka, mutta me tehdään sille, että nyt voidellaan se lasagne vuoka. Näin laitetaan voite paperille. Ja sitten ihan niinku olisitte savii tekemässä saveista, tiettäkö näitä noita savikulhoja, niin tällä tyylin pyörittelette sitä ja joka nurkkaa voita. Tähän voi käyttää öljyä tai rasvaa, mitä täällä ikinä onkaan, mutta voi on
hyvä keksintö. Mutta voille tän koko setin. Nää ympäri ämpäri vaan. Joka kulma tarkasti ja katsotte varmasti sitä voita löytyy joka puolta. Näin pyöritellään sitä ja saadaan tää hyvän näköiseksi. Noin. Sitten kastike on sillä aikaa taas imeytynyt itseään, niin tässä sitä koko ajan pyöritellään ja sekoitellaan. Oli aika tomaattinen tuo lopputulos. Mutta kumminkin vähennetään lämpötilaa koko ajan. Sitten uuni voi laittaa tässä vaiheessa päälle, kun meillä meni jonkin verran aikaa tässä. Eli nyt kun meillä on täyteen kastike, niin jauhelihat sinne sekaan. Näin hyvin. Sieltä joka ikinen jauheliha palaa, niin tää sinne tulee niin sekaan vaan ja todella tarkasti. Kattokaa tätä ilmettä, on kyllä aika intensiivisen näköinen. Olen todella keskittynyt tässä, että saan ne kaikki jauhelihan palaa ja rasvat sitten pois. Noin, näytän vähän pannua vielä kameralla. Tämän jälkeen sitten sekoitetaan ne lihatkin sinne sekaan. Erikseen vielä tuolla vispilällä, vai joo, just tuolla. Tämän jälkeen kun meillä on nyt kaikki voidet vuoka ja kastike valmiina, niin aletaan kasaamaan itse annosta. Sinne laitetaan sitä kastiketta ensimmäisen kerroksen pohjalle. Sitä saa kukin päättää, millä tavalla laitetaan sitä kastiketta. En suosittele tämmöistä kauhaa kättä, kun se valuu tuossa tuohon hellalle, joka ei ole. Näitte tuossakin mitä tapahtui. No niin, eli semmonen määrä kastiketta pohjalle kun haluatte, mutta sitten aletaan tunkeen lasagnelle. Me näitä laitetaan semmossa kolme levyä per kolme tai neljä. Kerros. Mutta tässä nyt näette tätä matemaattisen niin kyvyn, että pähkälä, miten nämä levyt oikein kuuluu? Miten tämä on mahdollista? Ei tämä voi olla näin. Ja ymmärrä, tämmönen IQ-testi, että näette selvästi on pienempi kuin kengän numero, että pähkäillä on paljon, miten nää laitetaan, että ei se voi olla näin. Mutta sitten näin. Sä laitan kamera vähän parempaan kulmatte, näette noin tuolla tyyliin. Jatketaan sitten seuraava kerros. Päätin tässä nyt nostan tuon tähän, että ei valu kaikki kastikkeet. Kaikki kuumaa tuon kastikke on vielä, kun tuo tosiaan höyryy, tuossa näkee suoraan. Tää kun höyryy veturi. Mutta noista kastiketta 4-3 kauhollista. Tässä oli suurin piirtein about laitoon per kerros. Noin. Ja sitten laitetaan vähän vielä nestettä sinne joukkoon, että tulee hyvää. Näin. Oikein oppisesti. Tämän jälkeen katsotaan mitä seuraavaksi tapahtuu. Tehdään uusi kerros. No niin, siinä on vähän kastikkeessa noin levyt kuin pähkä. Niin miten tämä toinen kerros sitten toimii? Ja nyt tulee se jännä osuus, että miten näistä saa laitettu, painettu tuonne hyvin sekaan, niin kun näette väri vaihtuu heti. Ja nyt siinä paloo sormi, joten ei kun uusi kerros vaan. Uusi kerros ja sitten jaoliha putoo pannulle, ei ole yhtään hyvä, anteeksi hellalle. Noin, kastiketta päälle. Sen minkä kykenee laittamaan. Tämä kastike sille, että oikeasti koko lasagne tulee täyteestä. Sitä ei tule liian vähän eikä liian paljon, koska näitä levyjä on tietty määrä. Tämänkin voi tehdä päässä pähkäillä, mutta katoin ohjeiden mukaasti ja tästä ei tullut niin täydellistä kuin piti. Mutta sitten kun no niin kuin näkyy, pitää peitellä nuo kohdat, että ei enää yhtäkään makaronia siellä välissä. Tuollakin oikeassa kulmassa vähän makaronin levy paistaa, niin laitetaan siihen selvästi lisää kastiketta, mutta nyt lisää levyjä tungetaan. Viimeinen kerros mitä tähän tulee, eli loput levyt painetaan päälle. Näin. Todella hyvin. Todella hyvin. Näin, ja sitten lopuksi vielä tehdään semmonen juttu, että pistetään nuo loput kastiket päälle. Katsotaan sitten minkälainen tulos tästä tulee. Eli täällä otetaan ja pataa lapuilla, kun on niin kuumaa. Joo. Sitten laitetaan kauan pesu, sitä ei enää tarvita. Otetaan ihan noilla kiinni kattilasta ja sitten koko loput kaskit saa heittää tuohon päälle. Sitten tulee, miltä se näyttääkään tulemaan.
Elikkä lopputulos voi olla joko katastrofi tai sitten hyvä. Tänkään kannattaa olla varovainen, että tämä kasketta ei putoa mihinkään. Se on muuten todella kuuma. Ja sitten seuraavaksi me otetaan juuston raasetta, koska mitä lasagne on silloin juusta, ei yhtään mitään. Ja sitä laitetaan joka puolelle. Itsellä on tuommoinen nylkytystyyli laittaa sitä, että näin sopivasti tungetaan joka puolelle. Sitten tämmöinen ripottelutyyli on hyvä, toinen käsi pysyy paikalla ja yhdellä etusormi ja keskisormen avulla painelitetaan, niin ei tule liikaa sitä juustoa. Tämä on tämmöinen oma keksitty tyyli, mutta näin sitä juustoa pinnalle sen joka puolelle. Tämän jälkeen tulee koko projekti haastavin osuus. Eli nyt meillä on uuni lämmennyt. Ja nyt laitetaan siihen folio päälle ennen kuin se pistää uuni. Ja siinä näkyy tulos, mitä saatiin, mutta nyt folio päälle ja sitten heittää se uuni. Tää on kaikista haastavin osuus. Ei saa nimittäin yhtään tippu nestä mihinkä tää horjahtaa tuo koko. Tosiaan, koska muuten ne kasket tippuu sormille ja se muuten sattuu. Se painaa niin paljon, se on niin kuuma ja nää. Elikkä varovasti vaan. Otetaan tuosta, laitetaan se uuniin. Noin, ja ui, ja näittekö kun meinas tippui sormille kastikkeet, mutta tämmönen video tällä kertaa. Tykkää, tilaa, kommentoi, mitä itse se tuntuu. Katsotaan lopputulos kohta. Näyttää.